Terve taas. Joo, olisi tarkoitus taas tehdä motolla video. Video kun tuli taas nyt vastaan. Tuntuu, että tästä nyt on tullut niin muutama viikon sisällä niin monta hyvää leimikkoa vastaan, että tiedät mikä te oikein vaivaa. Tietysti ostomies on ollut ahkeraa. Siitä kiitos. Vaikka nyt on paljon muusta puhuttu kuin koronasta. Joo, ja tässä olisi tarkoitus tehdä monesta paikasta lueskellut, että on tuo oli kyllä semmonen, toi ei kyllä kuituu. Tai no, sai siitä niin isäntä kuidun hinnan, mutta se nyt on kyllä semmonen räkätuo. Joo, niin näitä lumppauksia, kun otetaan tosta tyveltä palane pois, että minkä takia niitä on upo tai heitelty ton risukasaa piiloon. Ei niitä millään tavalla sinne ole piiloon heitetty, se tulee silloin kun risut puidaan kasalle. Niin jos halutaan tukkia paljon tehdä ja siinä on pieni lahovika tai joku mutka tai joku vastaava, niin sen takia ne siellä on. Katsotaan jos tästä sattuisi tulemaan semmoinen kohta, että katsotaan jos ne sahais vähän niin lyhkäiseen kantoon tosta, mahtaisiko siitä tulla. No esimerkiksi nyt tämmönen. Niin siitä otetaan muutama sentti pois. Ja noin. Niin nyt kun me koko ajan puidaan tähän lisää puita, niin ne nyt vaan peittyy tonne risujen alle, ettei niitä sen varta vasten piiloteta. Jos joku piilottaa, niin se on sitten taas ihan omaa tyhmyyttä, mut ei se kyllä täällä. Sit loppuisi kyllä hakkuut nopeasti, jos siitä harrastaisi. Joo, no taas tuli. Ja tuohon meikäläisen YouTube-kanavaan, niin työkaverin kanssa tuossa höpöteltiin, että mitäköhän tämä nyt sitten olisi. Mikä olisi järkevää tuo höpötellä, mikä olisi semmoinen kiinnostava aihe, että ihmisiä kiinnostaisi. Niin. Kertokaa nyt ei mitä. On siellä nyt viestejä tullut jotakin, että mitä haluaa nähdä. Siellä oli, että kuvaa mitä noista näppäimistä tapahtuu ja My Day-päivää ja tämmöstä. Vähän enemmän kommentteja, että millaista sisältöä. Tietysti nyt tarvii vähän tuohon kameraa, jos näet nyt tästä enemmän rupeaa tekemään, niin tarvitsee nyt siihenkin, että saan vähän eri kuvakulmaa. Sitten tarvitsee vähän opetella leikkailemaan, että saa kaiken ylimääräisen turha jorina pois, mitä tästä paljon tulee. Varsinkin nyt silloin, jos on joku haastavempi puu, niin sitten tulee keskityttyä siihen puutekoon ja sitten jää toi höpöttäminen ihan niin kuin nollille. Tuo paljon sellaisia videoita, mitkä olisi tehnyt mieli leikata, mutta ei ole sellaista sovellusta eikä opetella edes vielä käyttää semmosia. Niin, et jos on jotain semmosia sovelluksia, mitä suosittelet, niin laittakaa siitä jotain kommenttia. Mä tänään yhden video, mikä nyt oli jo vanha video, ajokone, silloin kun ajokonetta ajoi sitä vanha malli 12-kymppiä vielä, niin siihen koitin laittaa jotain musiikkia vähän, mutta se kuvalaatu, mä en tiedä mikä ohjelma se oli, millä mä sitä tein, niin se meni niin järkyttäväksi. Se on vähän samanlainen kuvalaatu kuin itse kattelin
pikkupoikan 14-tuumaisesta telkkarista jotain ohjelmaa, niin ääriviivat näkyy siellä. Saa siitä nyt selvää, että se ehkä mettäkone on. Ja ihan sen takia se musiikki nyt siihen laittoi, kun tekijäoikeudet Iron Maidenin biisi siinä alunperin siinä videolla on ollut ja tekijäoikeudet heitti pois se musiikki siitä. Mä ajattelin, että koitetaan nyt saada siihen joku muu, kun nämä YouTuben omat vimputukset on niin raivostuttavia, että ei niin nyt ei ainakaan kuuntele ketään, että on se nyt. Toikin musiikki nyt oli paljon parempi. Ja ylipäänsä haluuko porukka enemmän, että mä hölötän täällä jotain Jonni Joutavaa vai koitanko mä jotain musiikkia sit kehittää kumpaa linjaa te haluutte, että ihan sanotaan, että niillä mennään mitä on toiveita. Joo, että näitä leikkauks. Niin ja sit tosta muuta juu, näistä tuo, kun itsellä on toi kielipää sen verran heikko, että ei toi Lontoon murre oikein iske vielä meikäläiseen muuta kuin 3 promille juomuksissa, ja silloin siitä ei tule loppua ollenkaan, mutta ei viitti oikein olla juomuksissa täällä mettässä, niin jos on jollain aikaa ja taitoa, niin tekstityksiä lontoon kielellä siinä väsätän, niin se olisi ihan mukavaa. Kerran itteen ensinnäkään en, no varmaan emäntä nyt, se nyt varmaan kyllä se on sitten taas niin aikaa vievää hommaa, toi mukula pomppii jaloisia. Ja sit varmaan paljon parempi, ettei emäntä edes katsoa näitä videoita, että siinä tulee äkkiä luumi tonne ottaen. No, luumi tossa nyt tulee joka tapauksessa välillä ottaa, se nyt on ihan normaali. Tai ainakin meikäläisenä. Joo, siinä nyt oli nyt tuo semmoinen, mikä nyt tuli nyt mieleen, ja jos nyt tulee jotain kysymyksiä nyt jostain, niin laittakaa nyt kommenttiin. Onko tylsää vai? No kone tietysti varmaan tarvitsisi vaihtaa ponsseksi jostain joku kommentti oli sekin, mutta itselleen nyt rahkeet riitti ihan ostaa 500 000 ponsseja, eikä toi johtajakaan ilmeisesti nyt on heti vaihtamassa. Katsotaan nyt mitä tää korona ylipäänsä vaikuttaa tähän metta-alalle. Et meneekö taas kaikki hommat päin prinkkalaa. Kyllä tää vuosi on ollut tähän mennessä järkyttävää, tulee näköjään järkyttävä olemaankin. Joo, mutta tämmönen video tällä kertaa. Kommentoikaa ja tehkää kaikkea. Yes, moro.